Moikka! Ylihuomenna uuden vuoden päivänä tulee voimaan suuri sote-uudistus. Kaikissa medioissa rauhoitetaan ihmisiä ja sanotaan, että mikään ei ainakaan alkuun muutu. Samat puhelinnumerot, samat lääkärit, samat hoitajat, samat paikat. Kuitenkin Marinin vasemmistohallitus, jolla ei ole niin nokonuukaa, miten veronmaksajien rahoja käytetään, on päättänyt laittaa 300 000 euroa sellaiseen mainoskampanjaan televisiossa, lehdistössä, jossa mainostetaan sote-uudistusta. No, sehän olisi ihan ymmärrettävää, jos tässä kampanjassa annettaisiin ihmisille jotain konkreettisia neuvoja, mitä heidän pitää tehdä. Esimerkiksi tulisi uusia puhelinnumeroita tai vaikkapa Kela-kortti pitäisi vaihtaa tai jotain. Mutta ei. Tässä kampanjassa ei anneta ihmisille mitään konkreettista neuvoa. Ja kuitenkin 300 000 pelkkää mielikuvamainontaan. Törkeetä. Tämähän on pisara meressä valtion rahoissa. Mutta se on törkeetä veronmaksajien rahojen väärinkäyttöä. 300 000 eurolla saisi vaikka hyväntekeväisyysjärjestöjen kautta 1000 pienituloiselle lapsiperheelle 300 euron lahjakortit vaikkapa uuden vuoden viettoon. Tällaista veronmaksajien rahojen tuhlaamista, pelkkää mielikuvamainontaa. Aivan naurettavaa, ellei olisi törkeitä väärinkäyttöä. Seuraavaksi Marinin hallitus varmaan maksaa veronmaksajien rahoilla jonkun valtavan mainoskampanjan, jossa mainostetaan Marinin hallituksen loistavia tekoja ihmisten ja suomalaisten hyväksi. Sote-uudistuksesta muuten puheen ollen. Kun asia oli eduskunnassa viime vaalikaudella, niin politikoivat, perustuslakiasiantuntijat pyrkivät kaatamaan soten ja onnistuivat siinä. He löysivät sotesta yli 40, siis yhdestä ja samasta hallituksen esityksestä yli 40 perustuslain vastaisuutta. Aivan järjetöntä, mieletöntä. Yksi perustuslain vastaisuus oli se, että soten aikataulu on vastoin perustuslakia, koska näitä tietokoneohjelmia, potilastietojärjestelmiä ja muita järjestelmiä ei saada siinä aikataulussa valmiiksi. Tällä vaalikaudella sote oli uudelleen samassa perustuslakivaliokunnassa ja samat proffat suunnilleen. Ja tällä kertaa aikataulu ei ollutkaan perustuslain vastainen. Mutta mitä nyt mediassa sanovat nämä sote-johtajat? Kuunnelkaa, Hesari, joulukuun 10. päivä. Lainaus. Hyvinvointialueet ostavat siis toiminnan keskeisiä palikoita kunnilta. Vasta myöhemmin, sitaatti, vasta myöhemmin keskitytään potilastietojärjestelmien uudistamiseen. Eli ne ei ole valmiita silloin, kun sote-uudistus astuu voimaan. Viime vaalikaudella se oli perustuslain vastaista, kun ei ne ollut silloin valmiita. Nyt se ei sitten olekaan. Mitä sanoo Pohjois-Savon hyvinvointialueen johtaja Marko Korhonen? Suora sitaatti. Hänen mukaansa Pohjois-Savossa tehdään välttämättömät muutokset ja esimerkiksi potilastietojärjestelmien yhdenmukaistamiseen menee vuosia, sitaatti kiinni. Viime vaalikaudella se oli perustuslain vastaista, kun kaikki nämä potilastietojärjestelmät ja muut ei ole valmiita, kun sote aloittaa. Nyt se ei olekaan perustuslain vastaista. Tällaista se on, kun nämä perustuslakiproffat politikoi perustuslakivaliokunnassa. Mutta media puhuu vaan siitä, miten kansanedustajat siellä mahdollisesti politikoi tai ei politikoi. Ketään ei kiinnosta, miten nämä proffat, jotka vastusti sote-uudistusta, miten ne siellä politikoi. Näiden perustuslakiproffien politikointi on eräänlainen tabu. Tabusta tuli mieleen, että tuolla yliopiston apteekissa Mannerheimin tie 5 oli hyvin vapaamielinen farmaseutti. Tiedättekö, mitä hän teki siellä töissä? No hän rikko kaikki tabut. Aha. Toinen vitsi. Tiedättekö, mikä on pappien mielipaikka sateella? No se on tietysti katolinen kirkko. Mennään asiaan. Uusi vuosi alkaa. On hyvä mieli. Hallituksen pääministereillekin on hyvä mieli. Niinpä ennustan, että Sanna Marin, jos ei hän jatka pääministerinä kansan tahdosta, ja hän ei varmasti halua olla valtiovarainministeri, enkä usko, että kansakaan haluaa, että hän on valtiovarainministeri, niin hänestä voisi tulla vaikka YK:n pääsihteeri. Hän on niin huippusuosittu ympäri maailman. Toinen, joka sopisi hänelle hyvin, toinen juttu, olisi se, kun hän on erittäin hyvin puhunut ja suorasanaisesti Ukrainan tilanteesta. Hän voisi lähteä tällaiseksi Ukrainan hyvän tahdon lähettiläksi, kiertäisi ympäri maailmaa keräämässä miljoona lahjoituksia humanitaariseen työhön Ukrainan hyväksi. Eli Marinista Ukrainan
hyvän tahdon suurlähettiläs. Entä sitten Annika Saarikko? Nyt voi käydä niin, että kepu ottaa pahasti turpiinsa vaaleissa ja Saarikosta tulee oppositiojohtaja. Mutta no hätä. 4 vuoden päästä, jos esimerkiksi perussuomalaiset on olleet hallituksessa ja hallitus joutuu tekemään vaikeita ja epäsuosittuja ratkaisuja, niin voi olla, että Annika Saarikon johtama keskusta silloin 4 vuoden päästä vuonna 2027 eduskuntavaaleissa tekee saman kuin Esko Aho keväällä 91 tai Juha Sipilä 2015 keväällä, eli hurjalla vaalivoitolla nostaa kepun jälleen suurten puolueiden joukkoon. Näin hyvin voi kepulle käydä, jos nyt joutuu tai jää omasta tahdostaan oppositioon. Näillä sanoilla kaikille, aivan kaikille, oikein hyvää vuotta 2023. Moikka! Uuden vuoden arvoitus. Kumpi ehtii ensin, Annika Saarikko ja kepu vai perussuomalaiset ehdottamaan, että joulukuun tupla lapsilisä säädetään pysyväksi, eli joka vuosi maksettavaksi? Kumpi ehtii ensin? Moi!